Hyvää huomenta aamukatsauksen lukijat ja Indesin kuulijat. Tervetuloa perjantaihin. Olemme selvinneet jälleen viikon loppupäähän. Tässä mulla on vieressä meidän ekonomisti Marianne Palmu. Hyvää huomenta. Huomenta. Tervetuloa taas Turusta Helsinkiin käymään. Kiitos. Marianne tekee siis yleensä viikon etänä Turussa ja sitten perjantaisin tulee moikkaa meitä tänne toimistolle katsomaan, miten pojilla on mennyt viikko. Puhutaan ihan kohta eurosta. Puhuttiin jälleen viime viikollakin, kerran. Mutta euro on nyt ollut viikon kuuma aihe. Ihan nopea, mitä muuta aamukatsauksessa. Eilen Sanomalta tuli positiivinen tulosvaroitus. Jessen, eli meidän analyytikko, joka seuraa Sanomaa, niin hänen mielestään kurssireaktio oli kuitenkin tarpeeksi voimakas ylöspäin, joten on positiivisella puolella pysyttiin. Sitten oli aika mielenkiintoinen toi CEO Corner. Joo. Se on toi Roininen Investors House, kommentoi Oravan tätä vapaaehtoista osakkeiden vaihtotarjousta. Niin aika hyviä kommentteja. Kyllä. Roininen aikoo kyllä ravisuttaa sitä ihan kunnolla. Sen lisäksi niin meillä on eilen tuli panostajan Q3. Niin panostaja on onnistunut yli 10 vuotta pitää osakekurssin vakaana ja siitä täytyy omalla tavallaan niin nostaa. Se on omansalainen suoritus. Q3, sillä on siis poikkeava tilikausi. Joo. Harvoja yhtiöitä. Muistaakseni Kotipizzalla ei myös tilikausi, ei matchaa, ei ole tammikuusta joulukuuhun, vaan poikkeava. Hyvinkin erottuu siinä. Ja sitten Glastonilta tuli taas tilaus. Analyytikon kommentti, emme ymmärtänyt eilistä positiivista kurssireaktiota, koska Glastonin katteethan ei ole hirveän korkeat. Kuitenkaan näissä lasilaitteissa. Mutta mennäänkö Marianne tähän itse aiheeseen, mikä on euro vahvistunut entisestään. Heti, miksi tämä on tärkeä ymmärtää? Se vaikuttaa meihin kaikkiin itse asiassa aika paljon. Viimeksi tällä viikolla Antti Viljakainen, meidän metsäyhtiöt seuraava analyytikko, niin kahdesta yhtiöstä muistaakseni laski tavoitehintaa. Sekä UPM että Metsäpörssä ei pahaa sanomista, koska siinä metsäyhtiöihin se vahva euro vaikuttaa saman tien. Mutta eilen oli EKP:llä Draghi hieman puhui. Mitä eilen tuli uutisissa? Draghi puhui, kyllä. Draghi lupasi, että lisätietoa tästä EKP:n arvopapereiden osto-ohjelman jatkosta, mitä nyt on tässä odotettu vesikielellä jo pitkään, niin sitä pitäisi saada lokakuussa vihdoin ja viimein. Eli vielä eilenkään ei tullut hirveästi uutta informaatiota, mutta siellä kovin ilmeisesti EKP:n sisällä tutkitaan asiaa, että mitä voisi tehdä sen ohjelman tulevaisuuden suhteen. Eli siis EKP:n elvytysohjelma tarkoittaa sitä, että EKP ostaa kuukausittain 60 miljardilla eurolla arvopapereita euroalueen bondimarkkinalta ja sitten jonkin verran myös niin kuin, yritysten velkakirjoja. Ja nyt mietitään sen kohtaloa. Sen kohtaloa. Voisiko Yhdysvalloissa olla paljon edellä tässä, että se velkakirjojen osto loppui jo. Siitä on jo yli 2 vuotta, kylläpä näinpä. Ja korotkin on siellä jo nostettu. Joo. Jos nämä tuntuu vaikealta, niin me ollaan Marianen kanssa käyty sijoituskoulussa aiemmin läpi muun muassa korkoja ja velkaa ja inflaatiota, mutta puhutaan ensi viikolla vähän valuutoista, koska ne on tavallaan tärkeä aihe, mutta varmasti monelle vähän epäselvä. Mutta me ei haluta, että on teille epäselvä. Nimenomaan. Ja saa ehdottomasti kysyä, jos herää nyt jotain, niin me mielellämme kyllä vastataan. Joo. Mutta siis niin, tähän elvytysohjelmaan. Ja Draghi sanoi, että vahva euro on nyt niinku tuottanut selkeästi niinku lisännyt riskejä euroalueella. Ja kyllä huomasi niinku Draghin kommenteista, että se vahva euro on todellakin päänvaivana EKP:lle. Et siellä jouduttiin laskemaan inflaatioennusteita tuleville vuosille. Eli tämä on just tämä tuontihintojen laskun aiheuttama inflaatio. Paineiden väheneminen, mistä puhuin viime perjantaina. Ja sitten aika semmoinen mielenkiintoinen pikku yksityiskohta on se, että EKP itse niin kuin nosti tämän vuoden valuuttaennusteita 5% verrattuna kesäkuuhun. Niin kuin euro-dollari valuuttaennustetta. Eli yllätettekö sä itsensäkin vähän housut nilkoissa? Tämä pahasti vaikuttaa siltä, että on ollut yllätys vähän kaikille. Joo. Miten se on vahvistunut näin paljon. Niin. Muistan vielä vuosi sitten, kun euro lähestyi pariteettia dollarin kanssa, niin puhuttiin, että se menee sen pariteettiin. Mutta sitten tuli USAn vaalit ja Yhdysvalloissa poliittinen koneisto ei sitten oikein toiminutkaan. Ja euroalueessa siellä on kuitenkin vahvasti ylijäämäinen. Kyllä. Eikö tässä niin kuin ylijäämäinen näkökulmasta, eli siis yksinkertaistettuna euroalueelle jää huomattavasti enemmän rahaa aina kaupankäyntiä ja muiden jälkeen, kuin sieltä lähtee ulos. Tämä on ehkä tosi karkea yksinkertaisesti, mutta kuitenkin. Niin eikö euron kuulukin olla vahva? No kyllä näiden niin kuin fundamenttien perusteella
pitäisi olla. Että ei tämä niinku, mikään ihme ole. Mutta ehkä niinku tosi monelle yllätys oli se, että se tapahtui näin äkkiä, että lähinnä niinku ajateltiin, että se tapahtuisi joskus vuoden lopussa tai ehkä ensi vuoden alussa. Että tämä nopea reaktio oli se yllätys. Aivan. Ja valuuttamarkkinoilla tämmöiset rajut liikkeet on kuitenkin, niinku, tai lähtökohtaisesti valuutat liikkuu kuin mannerlaatat hitaasti. Niin. Miten miltä näyttää nyt sitten, tavallaan no asuntosijoittajia varmaan kiinnostaa se, että nouseeko sitten euroalueen korot sitten, niinku, se on varmaan vuosien päästä. No, mikä on tämän hetken näkemys sulla korkoihin? Asuntosijoittajille hyviä uutisia, että ei ne kyllä ihan heti nouse. Että kyllä tuosta elvytysohjelmasta varmaan pitää ensin päästä eroon ennen kuin sitä ohjauskorkoa lähdetään nostamaan. Ja niin kuin näillä näkymin se elvytysohjelma, vaikka sitä lähdetään edelleen, mä oon sitä mieltä, että sitä lähdetään vähentämään vuoden vaihteessa, mutta kyllä mä uskon, että se pyörii niin kuin tonne pitkälti ensi vuoden toiselle vuosipuoliskolle. Ehkä aivan. Loppuu. Ja sen jälkeen voidaan alkaa miettiä jossain vaiheessa koronnostoja. Eli vielä ainakin vuosi elvytystä niin kuin nykyspekseillä, nykyoletuksilla. Niin, jollain tasolla. 2018 loppupuolella alettaisiin tosiaan puhumaan. Niin. Niin kuin sitten, että itse korot mahdollisesti nousisi. Eli elvyttävä rahapolitiikka siis se jatkuu. Se jatkuu kyllä. Tässä on ollut viime vuosina koko maailman taloutta ajatellen vähän ehkä, voisiko sanoa teemana semmoinen NS race to the bottom, että kenen valuutta on heikoin, onko se sitten jeni tai dollari tai euro, niin ollaanko me häviämässä tämä kilpailu? No kyllähän niin kuin tämän euron viimeaikaisten liikkeiden perusteella, jos sitä nyt kilpailuksi kutsutaan, niin kyllähän euroalue on hieman heikommilla mitä aikaisemmin. Joo. Et kyllähän niin kuin dollari on ihan selkeästi heikentynyt muita päävaluuttoja vastaan, ei pelkästään euroa vastaan. Et siellä on vähän eri tilanne kuin euroalueella. Joo, siinä on hyvät taas jenkeille. Mm. Miten sitten, no tämä vahva euro on tietysti niin kuin meillä lähtökohtaisesti huono asia, mutta sitten positiivisiin, niin ilmeisesti maailmantalous kuitenkin kasvaa. Maailmantalous kasvaa, joo. Maailmantaloudessa on kehittyneet taloudet kasvaa, USA ja euroalue muun muassa. Japani on alkanut näyttää positiivisia merkkejä. Herranjestas. Sielläkin kasvetaan, joo, se on suuri uutinen, kun siellä on ollut tämmöistä hyvin aneemista kasvua viime vuodet. Ja Kiinankin talous kasvaa ihan hyvää vauhtia, että vaikka se hidastuu, niin ei ole mitään romahdusta kuitenkaan näköpiirissä. Pitkään moni on huudellut, että se Kiinan velkakupla räjähtää kasvoille, mutta mitään ei näy eikä kuulu. Niin, se ajatus on hyvin vaikea ennustaa, että milloin niin kun ne ongelmat alkaa siellä kumuloitua ja milloin, niin kun, milloin ne alkaa oikeasti häiritä koko maailmantaloutta. Joo, eli tavallaan siis niin kuin perusarki maailmantaloudessa pyörii. Se kasvaa, ei niin nopeasti ehkä kuin ennen, mutta kuitenkin. Nämä uhkakuvat on kuitenkin edelleen olemassa. Uhkakuvat on olemassa, joo. Et se ei ole niin kuin muuttunut sit mihinkään. Niin. Mehän aiemmin tällä viikolla markkinanäkemystä julkaistiin blogissa muutaman kuvan avulla, niin siinä tietysti, että jos miettii osakkeita, niin tavallaan niin kauan kuin jatkuu tällään talouskasvu ja korot on matalalla eikä tule isompia kriisejä, niin on vaikea nähdä, että se niin kuin paiskoisi osakkeita alas, mutta tietysti mitä enemmän riskejä kasaantuu reunoille, niin. Sitten ollaan niinku heikommalla jäillä, että varovaisuuteen on se kannatettava. Hyvä. Me varmaan aletaan lähteä viikonlopun viettoon. Joo, tehdään nyt vähän vielä töitä kuitenkin. Täytyy vielä vähän. Mutta pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa. Näistä mun on pakko kysyä. Intressin hallituksen puheenjohtaja on tilannut me naiset-lehtiä tänne korostaakseen, että meillä on enemmän biodiversiteettiä täällä yhtiössä. Tässä on ihan huikea pino näitä. Oletko sinä ehtinyt lukea yhtäkään? No en ole lukenut, että kyllä on huomioon keskittynyt muihin asioihin. Tässä on sitten vähän viikolla. Meillä on alkanut miehet lukemaan näitä täällä, että me ollaan saatu hyvää näkökulmaa. Okay. Tämä on tärkeä elementti korostaa. Hyvä. Sä lähdet iltapäivältä aikaisin Turkuun. Kyllä. Onko siellä, miten taloyhtiön kokous meni viimeksi? Ai niin, ne 110-vuotisjuhlat. Jep, mistä viimeksi puhuttiin. Joo, no siellä oli railakas meininki, että jaksettiin juhlia aamu 3:00 ja oli hyvää ruokaa ja juomaa ja musiikkia ja kaikkea. Hienoja esityksiä, että kyllä meidän kelpasi siellä portsassa. Kyllä tämä on, Turku on mahtava. Joo, mullakin on kahdet kekkerit tänä viikonloppuna, että katsotaan maanantain aamukatsauslive, että minkälaiset silmäpussit siellä odottaa, mutta yritetään kuitenkin levätä kanssa. Joo, hyvä. Ihan vielä vinkkejä. Tällä viikolla tuli paljon hyvää matskua, puhuttiin Erkki Vesolan, meidän vanhin analyytikko, jolla on myös parta, täytyy mainita erikseen, niin puhuttiin Ponssen ja Koneen pysyvistä kilpailuiduista, Indres TV:stä kannattaa katsoa. Ja eilen oli
Innofaktorin roasti, kannattaa sekin vielä katsoa. Oli, pääsi melkein kainalot hikoamaan, sen verran jännittävää. Mutta lähdetäänkö me vielä tekemään vielä viikon viimeiset jutut ja joo, sitten viikonlopun viettoon. Kiitoksia. Yes. Hyvää viikonloppua.